Thank you.
hirveä. Niin mullakin. Kurkku on ihan kuiva. Ei oo super takana. Ei oo vielä onneksi. Ne sai sen 4 minuuttia. Ne sai sen 4 minuuttia. Muuten se olisi tullut. Nyt on pikku huolta, niin on kypärä varmaan. Joo. Joo, mä saan ton pois päästä. Katto pelti vähän tomaatti vissiin siinä hypyssä. Ai jää. Oikeasko se vai menikö mutkille? Mitä? Huomattu, oli aateella vielä kun me tultiin. Niin. Joo, mutta ei näy sopar. Ei näy, joo. Piti ottaa... Mä jään pihalle. En tiedä. Piti ottaa yleensä sillä kakarista. Melkein... Vauhti pysähty siinä, niin me vaan morjesteli annon koneella olla siinä. Oho, laitetaan kamerakin.